Terve taas ja tervetuloa seuraamaan tätä Assetin demoa. Eli tänään me käydään tämmöinen Power BI-demo lävitse, missä käytetään valmista Microsoftin tekemää tietomallia ja datat ovat siis vain esimerkkiluontoisia. Ei ole todellista dataa käytetty, mutta niin näytetään, että mihin tämä Power BI:n visualisointipuoli pystyy. Ja täältä me lähdetään liikenteeseen. Eli tässä on tosiaan niin tämmöinen valmis tietomalli, mistä on tehty tämmöinen visualisointi. Täällä nähdään erilaisia objekteja ja täällä on yrityksen tuottamaa dataa kerätty näihin kuvaajiin. Täällä on logo ja täältä pystytään valitsemaan vuosi ja täältä kuukausi. Ja sitten lähdetään katsomaan, että mitä taulukkomuodossa se data on ollut. Eli tässä on tuotteet, tässä on myyjät, tässä on asiakkaat ja tilaukset ja tässä viimeiseksi on varastosaldo. Eli nämä on tuotu taulukkomuodossa tänne ja yhdistetty tämmöiseksi tietomalliksi, missä nämä linkit yhdistävät nämä taulut toisiinsa. Ja kaikki on kalenterilla yhdistetty sitten lopuksi. Ja sitten mennään takaisin tänne visuaalipuolelle ja täältä valitaan nyt vuosi. Tämä on 2017, niin kuin näkyy, nämä kaikki taulukot on nyt 2017 vuodelta. Ja täältä näkyy, esimerkiksi valitaan toukokuu 2017, parhaat myyjät ja heidän myynnit ja huonosti myyvät tuotteet ja kategoriat ja paljon oli kokonaismyynti. Valitaan vähän kuukausia täältä sivusta ja nähdään, että nämä taulukot päivittyy sen mukaisesti. Sen jälkeen otetaan valinnat pois. Nähdään, että kokonaistulokset on tässä näkyvillä. Mennään tänne myynnit asiakkaiden sivulle. Tästä näkyy keskimääräinen myynti. Tässä on asiakkaiden sijainnit kartalla esitettynä. Siellä on Suomi, 2 paikkaa. Ja sitten valitaan taas vuosi ja kuukausia. Ja nähdään näin, että miten tämä on kehittynyt minäkin kuukausina. Tästä valitaan sitten nyt tuotekategoria, eli virvokkeet. Ja taas taulut voidaan katsoa vuodelta 2016 tai 2017 samat kuukaudet. Eli nämä valinnat pysyvät synkronissa koko ajan. Hyvä. Mennään katsoa sitten, että miten olemme muuttaneet tätä Assetin toimesta. Eli vähän sen tuunanneet tätä paremman näköiseksi. Ja täältä näkyy samat valinnat toimii hienosti. Mikään muu ei ole muuttunut, kun teema on muutettu ja pikkasen värimäärityksiä tehty tässä näin. Tässä voidaan tarkastella 2 vuotta yhtä aikaa näissä kuvaajissa. Ja sieltä näkyy, voidaan valita myyjä ja nähdään myyjän kokonaismyynti ja muita tietoja. Otetaan valinnat pois. Ja nähdään, että täällä näkyy kuukausittain nämä kyseisen myyjän tekemät tilaukset. Hyvä. Mennään takaisin tälle asiakassivulle. Otetaan taas vuosi 2017 ja nähdään, että ketkä on ostanut. Täältä voidaan valita sitten maa. Nähdään, että Irlannissa on 1 asiakas ja sen sijainti kartalla. Otetaan ja täällä nähdään hänen ostoksensa. Otetaan valinta pois ja kaikki tuli takaisin näkyviin. Nyt haetaan täältä Suomi. Olen tehnyt tähän semmoisen lisäominaisuuden, että täältä pystytään porautumaan hiiren toisella painamalla valintaa, missä lukee Suomi, ja poraudutaan tälle kokonaismyyntisivulle, mutta nyt täällä on valittu vain ainoastaan Suomen myynti. Eli pystytään tarkastelemaan tätä myyntiä vain tämän maan mukaan, että mihin maahan ollaan myyty ja mitä ollaan myyty. Ja tämähän on todella kätevä verrattuna siihen, että joutuisi tekemään jokaiselle maalle oman sivustonsa. Otetaan ne juomat täältä ja huomataan, että virvokkeet on laskenut myynti, mikä voi olla hyväkin asia. Lakkalikööriä on mennyt 10 pulloa ja se on tapahtunut helmikuussa 2017, niin kuin näkyy. Hyvä. Mennään sitten takaisin edelliselle sivulle ja oikeastaan tästäkin voidaan palata vielä tälle kokonaissivulle ja katsotaan tämä kokonaistilanne ja näytetään tältä Assetin logo vielä korostetusti. Kiitoksia paljon katselemisesta ja hyvää päivän jatkoa.